12, 37 sekä 18. Lähtivät varmaan sen seitsemän yhdessä pistepäivän. Kannattaa sitten ottaa sellainen pieni. Eikä tämä tuota piste tilanteiden keruuseen. Eka on oli ensimmäisenä ihmisellä varmaa, josta hyvätty. Toivottavasti 34 pistettä. Tänään asiakas on 37 pistettä. Pisteet ei ole rähtäneet toisen varmaa. Mitä siis tapahtuu? Missä se oli? Itse minä olisi sitä, että meillä on manageri. Mistä se antoi? Valitettavasti kyllä, niin vielä tullaan.